talksuja. Kuivalla se on ollut se kielekkä. Mä otin siitäkin kuvan. Osalle, missä minä en ole koskaan junalla mennä. Se suorastaan kyllä osalle, eikä pelkästään raiteen. Pääseekö edelleen tai pääsee hän edelleen siellä Vainikkalan ja rajan väliselle tasoristeykselle? Joo. Ja sehän ei ole aikaisemminkaan ollut. Joo, ei. Ei, mutta Töltällä on kuule... Töltähän on puhunut kaikki nämä rautatieliikennepaikat, mukaan lukee nämä rajat. Sehän hankki luvan. Okay. Ja kaikkein paras vastaanotto oli Vartiuksessa. Okay. Se on ainoa paikka, missä on kuvattu, että siellä on maailman paras huomi kiinni ja auki. Aha. Sitten siinä ähmätön päässä siitä radasta niin kuvattu, että tämä Tökkö on ihan valtion, heissä on ihan valtion rajalla. Toinen käsi on Venäjän paalulla, toinen Suomen paalulla. Aha. Ja se on otettu Venäjän puolelta. Okay. Siinä on ihmisistä ollut harrastettu kansainvälistä yhteistyötä. Kyllä, kyllä. Niillä on muitakin ollut hyvät pelit, niin ne oli harrastettu. Sitten he sai päähän, että otetaan kaverille kuvaa, että se on rajalla. Siinä on paljon työmaadoista. Joo. Nyt kaveri on rajalla, todellakin rajalla. Se ensimmäinen rajapallo niin kuin radasta pohjoiseen, millä se kuvaa, missä se on. Kyllä, kyllä. Silta tonne yli. Se näkyy nyt tuolla jo penkka tuolla oikealla puolella. Oi. Nyt mennään alta. Rata, jolla on jopa tunneli. Niin, sinne kun pääsis kerran käymään, niin jossain vaiheessa.
Mä olen sen 2 kertaa kulkenut. Tuosta myös sitten mennään huomenna tavaran puolelle ilmeisesti. Tai joo. Sitten tuolta. Joo. Luulen tuolta jo. Thank you.
siinä tuusessa. Yeah.
ekaa kertaa tätä rataa laittaa, niin täällä oli kaikki saman pooreja. Ja oliko se sähköistys? Hei! Ne rakenteilla. Entä saapu kaikkia? Mitenkä pääsee nyt meni tää sähköistys? Tulis Kotkaradalle ennen vai jälkeen tän rataan? Jälkeen. Simolan kautta tullut tätä kulkenveskin Lappeenrannasta. Lappeenranta, Simola, Kouvola, Letellä laitat siitä 7-5 ja Helsinki. Oli yksi semmoinen todella kahden niin pitkän pikajunan välissä oli tämmöinen jännä yhteys olemassa. Valtakunta. Se loppu vaikuttaa aika paljon tää. Missä kai täällä kapelaiden vai rakenteilla? Onks täällä jossain joku asema? On. Kulkusuunta on nyt vasemmalla puolella. Sehän on keskellä ratalli tää. Nyt ollaan aika lähellä jo asemaa, koska tuolta lähti toi yksi raide tuonne kauemmaksi. Se jää tohon puolelle. Tuo on vielä vain resina vajaa kirkki. Katsotaan, se osittain jo menettäneen. Thank you.
traktorista tuli mieleen. Joo. Te kasvoittekin tietää sen. Alkaa koolla ja... Ei sit sitten. Eräs henkilö. Kallari. Juuri näin. Ainakin sukunimi alkaa R:llä. Joo. Sitten pitääkö nyt? Joo. Renkko. Dyraselli. Joo. Ai se on noin lähellä korkeen. Tota asentamisessa. Suuruusluokkaa 4 aikaan yksinäisellä askel, joka on minussa Pasiikkaan. Pesan kuskeita. 4-4. Se on nykyinen. Vielä kun on vielä... Saalo. Astikaava. Yksikkäisellä astikaava. Pojilla oli vähän kiire kotiin. Niin kuin tunnetusti, mutta sillä ei tietää itsekin lasketella yleensä tätä väliä, mitä kone kulkee. Mennään se katsoa, mitä kollegat tulee. Eli se totesi, että ei ihan kyllä tällaisia lukelmia mistään saa. Vaikka tästä ei ollut näköjään pojilun kiire saunaan. Sehän ei ole pitkään aikaan. Eli oli silloin, kun tätä perusparannettiin 70-luvun alkupuolella. Niin silloin tämä oli käytössä. Tämä oli jopa sama kooli, molemmat raiteet. Thank you.
sektori, joka tapauksessa se on sellainen pitkä maassa, että sieltä on tehnyt näyttänyt sen. Okei. Eli se mittaa sen, jos akseli on niin erityisen. Ja myös akselipaino. Joo. Ja oven pyörä. Okei. Se on varmaan tärkeää nähdä niitä venäläisten vaunujen kanssa, että ne on niinku... Kyllä, kyllä. Kaipiaisessa sitä junan ohitusta, niin se koko ajan kuului sitä kolketta, että välillä vähän kovempaa ja välillä vähän hiljempaa. Mutta sitä nykyään sitä paljon siistimmän näköisiä kuin joskus muinoin. Muistan aikanaan, että näytetty ja kukka yltäpää, että ulkopuolellakin on kaiken maailman aineita, että tällä pelivaununa nyt kun on ilmalla varikolla, niin se 80-luvulla on ollut niin aiheeseen liittyvällä alalla, niin ymmärtää sen, että juoni on siinä, että jos on täytetty noin, niin kun se peli on pakkasessa ja tulee tänne noin nollakeliinkin esimerkiksi, niin se on laajenee. Näin. Se pitäisi olla sitten tarkkana sen suhteen, että ei sitä täytetä liikaa. Kouvolassa nyt siitä olisi kolme Lahdessa toinen.
tämä Saimoon liittyy osittain myöskin tuon Matti ja Kutosen parannukseen. Nyt kun tie on kaukana radasta, niin ei ole. Se on tossa. Joo. Se on jopa simioinnidessa, mutta epä minä
näin mitä tällä tiellä on. Tälläkin puolella olisi auki vielä ikkuna, niin vasta joku vaan edet lausua tai nyt ne ottaa jotain. Joo. Voisiko tää olla jo uuhaa? Tää vetti. Se on liikkuvat suuria.
niin, mutta tiedätkö sä, millä se onnistuu? Alekrolla. Niin, sillä vois ajaa läpi. Eikä mä olis mitään muuta
Et sitä saanut selville, mutta kun mä olen Matti Törkin Slopp, meillä oli ylämäärä syyteitä sinne vartioon. Meillä oli muutamat, sai sen koskaskuksen leima ennen kuin joku muu tuli päivänä. Sitten Pokoninen tuli ihan viesti, että hei, miksi sä antaa heille sen lapun, millä tää leima on ihan museon kappale? Se on viimein päivä, kun on tämmönen erikoisuus ollut. Se on siinä suhteessa jännä paikka. Siinähän voi tietysti katajista. Suomalaiset on jo kostamukseen niin suomalaisella kolmikolla ja suomalaisella vetovuorilla. Kun otan paukissa junia. Mä en ajaa enää, mutta hyvin pitkään. Mä oon yhden yhteen toimitusta, että ottaa huomaa. Niin täytyykin muuten muistaa, kun tuon Tuumäkeen liittyen, niin Kudelleen sähköradat, niin Lumekki Rasinsuo, lumeen lähtö. Pitkiä vaihteiden takia on. Muistan myöskin pulssaa molempien lähtöä. Nämä herrat nyt tässä edessä, jos ne voisi olla alempina, niin muutkin takana olevat näkisivät, että jotakin edellä on aivan näin. Minä vuonna sä oot oppinut sen vuonna? Tätä on muuten 2810 vuonna. Tämä on paikka tässä.
aikanaan tota, ensimmäisen kerran kun menin Joensuuhun niin, tota, tai johonkin itäänpäin, niin tota, oli ravintolavaunussa ja tota, tuossa lupäätkiä nuo lausteliin sitten tota, jotain, niin sano heti, että älä mene mihinkään, kohta heilus. Tällä välillä oli
Kouvolahan oli pitkä. Kyllä, mutta sitten oli myöskin Kouvolan etänä. Kyllykoski samalla aikaa. Sitten pulssan esiin jopa, tai sitten tässä on yksi suojaväli ennen. Mitä ne kilometrit on? 29. Se voisi olla jo pulssan esiin. Joo, mutta se on kamalan pitkä ratapika se pulssan. Kuusan kilometri on 2,5. Ne on 2,1 odottaa sinne esiopasta. Joo, mutta jos on pitkä ratapiha, niin miksi olisi niin lähellä? Sitten toihan on se keskikonnalla. Niin on, niin on. Etäisyys. On, mutta silti kun laskee, että mitä se olisi. On tää, oli se pulssa ne sieltä, pulssa on tossa. Oliko ettei? Ei. Keskoliitäntä. No, Ramo, kun luet, löytyy tekstiä PKL-pylväs. Korttelukaavioista ja tämmöinen. Merkintä PKL-pylväs, ne on tuo. No joskaan vaiheessa ihmettelin sitä, että siellä on noita liitomerkintöjä tuossa kilometri ja tolpan lukeman alapuolella, että mitä ne tarkoitti. Ja mä ihmettelin, mikä hito
aluksi jotain. Mä olin tuolla Huhtilassa asemalla ja katselin, mikä toi on toi merkintä. Sitten vasta muutaman päivän myöhemmin tajusin metrit. Aivan. Vähän hidas nyt. Tuota vaarallista näiden merkkiä tuossa pylväjuhlassa. Joo, niin on. Tää on ihan hieno koikku. Mikähän tässä nyt sitten on koreografia? Joo. Oliko se asema? Se on tuolla puolella, ihan tuolla päässä. Sata. Siis joo. Kummalla puolella? Jää tuolle puolelle. Joo. Tämän takia meillä on raippo on toi. Joo. Kun meidän pitää mennä tästä asemasta. Joo.